No on tehnyt kyllä tosi hyvää itselle, että tarvittiin ehkä uuden ympäristön tässä vaiheessa uraa jo, ja se ajatus, että miksi tänne halusi tulla, niin se on kyllä täällä hyvin kirkastunut, että sopivasti uutta juttua ja ajatusta saanut treeneihin ja sitten vähän eri ympäristökin, missä on aikaisemmin toiminut, niin tehnyt kyllä tosi hyvää niin kuin sekä mielelle että kropaalle. No itsellä oli sellainen mielenkiintoinen tilanne, että tiesin monia kavereita jollakin tavalla entuudestaan, mutta ei ketään silleen kunnolla, että paljon pelannut kavereita vastaan koko pienestä pojasta asti suurinta osaa vastaan. Että sitten tosi hyvin on päässyt jutulle monen kanssa ja että on samaa ikäisiä tai samaa ikäluokkaa suurin piirtein olevia, niin on semmoinen mukava fiilis siinä ollut. No ihan ok, että vielä voi parantaa tiettyjä juttuja varmasti, ja niin pitää parantaakin, koska nyt ollaan joulukuussa vasta menossa. Mutta treenit on tuntunut, uudet jutut, mitä on tullut itselle viikko-ohjelmaa ja muuta, niin on tuntunut hyvälle. Ja mä uskon, että tästä kun mennään vielä kuukausia eteenpäin, niin se alkaa näkymään vielä enemmän. Että semmoinen hyvä ja irtonainen olo on itselle. No, kyllä niitä jo vähän odottaa, että tästä kun pyörähtää joulu yli, niin ne tulee aika nopeasti sieltä, että, ja ihan mukava itsellekin, että varmasti tulee uusia paikkojakin tai kokeiluja itsellekin, että missä en ole ehkä ihan äsken ollut pelaamassa, mutta silleen avoimin mielin ja on kova halu näyttää, ja että saa ja ansaitsee, ennen kaikkea ansaitsee pelipaikan, niin innolla ja mielenkiinnolla odottaa.